mitäs sitten? Tosiaan kaikennäköisiä bisneksiä erehtynyt tänne stand-upiakin puhumaan, mutta myöskin parisuhdetta yrittänyt tuossa pyörittää. On muuten huono bisnes. Starttirahatkin on ollut aika heikoilta. Pirusti on mehtiä. Naisilla kun on nämä kuukautiset. Älä aloita tuosta, sieltä jyrää naiset taas niin täysin, mutta mulla on mikrofonit, jaksa. Okei, naisilla on kuukautiset. Ja niillä on myöskin sitten kehitetty kaikennäköisiä tarvikkeita siihen, että kun ne kuukautiset tulee. Mäkin luulin, että ne oikeasti tulee kerran kuukaudessa, mutta kun emännän kanssa tossa touhuiltu, niin ne, vittu niitä on joka päivä. Ihan käsittämätön. Demoni. Tää on ihana semmonen demoni. Ihana. Okei, milloin ne kuukautiset sitten menkkakalenteri tietysti, mihin merkataan sitten, että milloin ne menkat tulee. Onpa hienoa tonne merkattiin. Kohta pääsee tosi toimiin. Jes, loistava. Sitten lähti emänä kanssa reissulle. Niin se oli semmonen pieni rasia, missä luki joku lipresse, että kyllä ne naiset tietää. Se ei kun aukas sen pienen rasian. Siellä oli semmonen pieni söpö terveysside siellä, joku tamponin pätkä, missä oli sokka vielä paikallaan. Ajattelin, että tää on hienoa, että ei hätä pääse yllättämään. Sitten pääsen miettimään, että perkele, tasa-arvon nimissä miehille kanssa tämmöset. Runkkukalenteri! Saatana, siihen minä merkkaan, että nyt mulla alkaa runkut. Kotona kattelen Eurosporttia, lonkero toisessa kädessä. Nyt on emäntä runkut päällä, ei pysty! Ai. No tietysti siinä starttipakettiin myöskin, mikä sitten hänen tullessa niin avittaa meitä miehiä, niin semmoinen saatana iso laatikko, missä on sitten talouspaperia hirveästi käsivoidetta. Niin, vittu nyt runkut yllätti kyllä, onneksi on tämä ensiapupaketti. Sieltä se tuli. Mä rupes vähän huolestuttaa tuossa emännän kanssa, kun tuli tuosta sperma-allergiasta puhe meinaa. Naisten ei enää tarvi vedota siihen, että mulla on pääkipeä. Ja voi sanoa, ei sori hani, mulla on sperma-allergia. Ei pysty, no ei se mitään, mulla on runkut. Ai. No joo, mutta tuolta Lahden suunnalta tosiaan kotosi ja Etelä-Suomen Sanomia luin sitten, erehdyin lukemaan taas ja muistelee vanhoja menneitä, niin ne kokeilee siellä tavaratalossa Triossa semmoista teinikarkotinta. Mitä helvettiä ne siellä duunaa, se meni ihan sekaisin, kun mä lähdin pois siellä. Ja oikeesti niinku, siellä on semmonen kapistus jossain, en tiedä missä, mutta pitää semmoista saatanan korkeinta ininää, että nuoriso kuulee, mutta vanhukset ei. Vähän hieno se, miii, täällä on vähän vittumainen olla, mennäänkö mäkkäriin, se vähän niinku ampuu itseänsä jalkaa siinä, että se on kuitenkin sitä tulevaa sukupolvea, joka siellä tulevaisuudessa shoppailee. Vittu, kun niille tulee muistot mieleen, ei tonne! Joo, ei siinä mitään, mutta mun mielestä vastapainoksi pitäisi sitten kerrostaloihin laittaa semmoset mummon karkottimet. En mä sitten tiedä, niin kuin, mitä se karkotin pitäisi, jotain hiljaisia askeleen ääniä tai jotain keskustelua, mitä siellä puhuttiin. Ei tonne taloon, Reino, me ei voida puhuttaa, siellä puhutaan. Siellä kävellään. Vittu. Meikäläisenkin nimellä varustettu kämppä on tuossa tien toisella puolella, jossa jotkut ihan tuntemattomat ihmiset ilmeisesti silloin tällöin pitää hirveän kovaa äänisiä bileitä silloin kun mä olen poissa. Yksi varoituskin tuli. Mä ajattelin yksi päivä kun mä tulin töistä, että no nyt tuli häädöt ja kaiken muun kadotus sitten, että keräilen kamppeita ja melkein tulin duunista. Ja niin päättäväisen näköinen mummo tuli kohti. Tulee kohti siellä ja kättä ojentaa sieltä. Ei millään pahalla, nuori mies. Ei millään pahalla, mutta kun siellä aamulla menet töihin, siinä kuveaika, minä tiedän. Siinä ei millään pahalla. En pitäisi kiertää tuota ulkokautta ja hakkea se polkupyörä sitä kautta sieltä. Kun tuo pyöräkellari ovi kun se pamahtaa, niin myös herätään siihen. Voi helvet, no. Keräsin itteni ja taputtelin mummoa päähän ja ei rauha säily taas viikon verran. Seuraavalla viikolla ne tulee papan kanssa kahdestaan sieltä ja pappa tulee. No, nuoren mies. Ei millään pahalla, mutta kun siinä aamulla menet töihin, siinä kuveaikaan, miettii. Vittu kun suu kuivaa. Miettii. Et kuule vittis käyttää tuota hissiä. Kun siinä aamulla menet töihin, kun miettii,
Niin, kun se niitä purtatamme, niin sun sandaali läpsyttää siihen, me herätään siihen. Tämähän oli hieno lisää sitten, että ulkokautta ja hissillä. Joo, lapsuttelin niitä molemmia poskille siihen, että hieno mummo. Joo, taas vähän aikaa sillä rauhaiselo säilyy siinä ja ei mennyt sitten varmaan kuin kuukauden päivät, niin ne tulee taas siellä. Ja mä ajattelin, että ei jumala, ne oli iloisia. Mummo tulee sieltä, niin se on niin hienoa, kun te kaikki tässä talossa olette noudattanut meidän ohjeita. Ei, ne on jumala takennut koko joulukalenterin läpi joka luukku, että ei millään pahalla, kun vietiin. Ai. Eipä siinä töihin mennessä tuossa lueskelin Forssan lehteä ja siellä oli sitten semmonen ilmoitus, että vaihda S-etukorttisi uuteen, saat kahvipaketin. Mä ajattelin, että kuka nyt tommosen takia lähtee niin kauppaan vaihtaa tätä S-etukorttia. Vittu mikä lauma mummoja ja pappoja tuossa S-marketin kulmalla. Se oli kyllä jostain vanhasta zombileppasta. S-etukortti! Sano uus, tää on ainakin päivän vanha tämä. Siellä ollaan, minä puikkelehdin mummojen ja pappojen välistä siinä ja pistin kykkelini johonkin pystyyn. Ja tosi pyörätelinässä, jumalauta, joku vetänyt hirveellä kettingeillä kaksi rollaattoria kiinni. Mitä täällä tapahtuu? Kuka pöllii rollaattorin? Onpa tyypillinen rollaattori varas. Vittu, nyt minä otan sen. Vittu, Kyllikille luvan 3 viikkoa, jotta tommosen miesille ostan, niin minä otan sen 600 euroa kaupassa. Kiva. Joku sekuritaksena ei pumputtaa sitä. Vitun pappa, mä muualle siitä. Ai näitä tulee 600 lisää näitä pappoja. Kaikki pöllii rollaattoria, just. No sit juolahti myöskin mieleen, että voin olla jotain semmosia aktivistimummoja, jotka on vetänyt Greenpeace-tyyliin sen rollaattorin kiinni. Vittu, nyt on pakko saada maitoa alkoon! Ai. No joo, eipä sinä. Ai. Telkkaria. Kuinka moni on kattonut telkkaria? Läpsytelkää vähän poskiani, jos olette kattonut telkkaria. No niin, loistavaa, mäkin oon kattonut. Sieltä tulee semmonen telkkarihomma kuin Reikäseinässä. Kaikki tietää, ei tarvii edes taputella Reikäseinässä. Japanin lahja länsimaailmalla. Tässä tulee Reikä! Morjesta! Miettikää semmonen ruotsalainen versio tästä kyseisestä ohjelmasta. Miettikää tarkkaan, älkää meikö liian syvälle sinne, mutta miettikää. Niin me voitais oikeastaan pelata yksi episodi tätä ruotsalaista Reikäseinässä ohjelmaa. Kun mä lasken 3, niin kaikki teistä huutaa yhteen ääneen, että tässä tulee Reikä. Voitais harjoitella tätä nyt ihan tälleen, koska mä haluan, että onnistutte siinä. Koska te ette varmaan halua nähdä tätä episodia uudestaan, mä voisin kuvitella, eikä minäkään. Kokeillaan. 1, 2, 3. Tässä tulee Reikä! Loistavaa. Sitten lähdetään tosi toimiin. Tervetuloa seuraamaan ruotsalaista Reikäsen ohjelmaa. Ensimmäisenä pelivuorossa Riku Tuominen. Sieltä eläinpuku päällä. Loistavaa. 1, 2, 3. Tässä tulee Reikä! Ja tähän päättyy ruotsalainen Reikäseinästä ohjelma. Olen täällä koko viikon. Siirry seuraavaan Reikään. Pitäkää hauskaa.